Jingle bell, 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 bell. Hei kulta. Niin äiti, mun pitäisi tehdä vähän töitä, niin olisiko mitenkään mahdollista kirjoittaa sit noita joulukortteja, kun ne pitäisi lähettää ensi viikolla ja mä en oikein ehdi. Joo, totta kai. Ei mullekin ollut edes tässä koneella mitään tekemistä. Mä jätin ne tuohon sun matolle, niin sä voit alkaa tekemään niitä. Kiitos kulta. Ei kun sit vaan tekee. Onneksi mä sain kaikki jo kirjoitettua. Ei niissä ollut niin kova homma, vaikka no, niitä oli joku 50, mut nääs, noin se on nyt tehty. No, saiko se jo kaikki tehty? Joo, sain itse asiassa ihan äsken tehty kaikki. Oi, kiitos paljon kulta. Kiitti kun autoit. Eipä mitään, mulla oli muutenkin vähän tylsää. Ja ei tää haitannut. Hyvä. Me voidaan huomenna viedä ne postia lähettää. Joo. Mitä äiti? Ei kulta, voisiks tehdä mun palveluksen? Kun mun pitäisi tehdä ruokaa ja vähän siivota tuolla olkkarin puolella, niin haluaisitko tehdä noi joulukortit? Äiti, en mä jaksais. Mulla on vähän jutsat kesken. No, nyt sä saat luvan tehdä ne. Mä teen sit ensi vuonna. Taas. Ne on tossa matolla. Joo joo. Onks ne niinku joku 100 vai? No, ainakin 50. Mut mä vihan korttien tekoa. Tai kirjoittamista. Miksiköhän on nyt just pakko tehdä? Miksi ne on nyt just pakko tehdä? Siksi, että ne ehtii jouluksi perille. Et nyt sun pitää tehdä ne. Ja ei muttia. No, kaipa mä oon sit tekee näitä. Miten sä oot niin kun tekevinäs? En mä jaksa enää tehdä. Sulhan on pelkät korttipohjat tossa vielä. Mikä nyt mättää? Mä jaksais. Oikeesti äiti, miksi sä voit tehdä noita? Pitää tehdä työjuttuja. Mä en nyt niitä voi tehdä. Ja ne on pakko saada tänään, joten hopi hop ala tekemään. Äiti! Mä en vastaa sulle enää. Nyt teet ne. No mä tiedän osoitteita edes. No kaipa mä jotenkin muistan. Hei. Onks kortit valmiita? Tässä on just tehty. Onks ne hyvät? Ne näyttää ainakin ihan hyviä tähän, jos kun mä katon. Miksi näissä kaikissa on noi osoitteet väärin? En mä niitä tiennyt, niin mä kirjoitin mitä mä muistin. Ne on kirjoitettu tussilla vai? Joo, sä sanoit, että lyijykynää ei saa käyttää. Olisit pyytänyt osoitekirjaan. Niin mä olisin pyytänytkin, mutta sä sanoit, että sä et vastaa enää, niin... Niin. En mä tiedä, missä on osoitekirja. Ehkä me sit vaan ostetaan valmiit kortit. No mitä? Mä yritin parhaani ja tein kovalla vaivalla. Mä en enää tee kortteja.